Kuuluu se vie. Mitäs pitäisi kuulua? Aivan niin. Entä sinulle? Sitä sama. Sepä ikävä. Sinä tiedät, että isä tekee kovasti töitä. Hänen hevosensa tekee enemmän. Eikä sinun tarvitse puolustella isäsi minulle. Rikas missus olis. Jaggle-diggle-diggle-diggle-diggle-diggle-diggle-diggle. Kaiken päivällä iskot tekisin. Rikas jos mä olisin mies. Jota minä olen heidän lupa mennä kihloihin. Mitä? Vai vai? Kysymätä minulta. Kuka sinulta kysyy? Minä olen isä. No mikä hän on? Ryysyläinen. Hänellä ei ole mitään. Hei, mitään. Tai kaikki selvää.